Viika on 5. No niin, come on boys, mennään samanlaista peliä kuin äsken, vittu. Siellä on nyt parempi veskari, mut vittu, voitetaan nää silti. Juu. Vittu, kato. Ja paanan läpi. Hyvä. Ja paanan 1-0. Kama. Kyllä se on vaan pakko jäädä siihen viivalle ja polvilleen, kun yksi tulee ukkeli läpi. Mitä vittu? Hyvä. Ohoi. Hieno passi. Vittu kulma kiinni. Oli vittu hyvä. Hyvä pakka. Hyvä. Mulla ei oo energiaa kunnolla. No. Ei. Tuutta leikitellään kun vittu mitäkin saatana. Kultaa on kypärä täys. Pakkaselle syöttö, kamo. Kamo Pakkanen! Mene nyt. Kävikö? Oi, hyvä. Hyvä masa. Pakkaselle toinen piste. Oliko? Mm. Come on, Pakkanen! Oi! Ansaittu. Oli ihan selkeä linja tonne vituun. Ei vittu. Mikä maali? Sinne meni unelma nollasta. Kyllä sä partisen vielä saattaa Kyllä siitä se on yksi aikana. tulee perkele. Mutta ei pitänyt muuvata sieltä. Vittu. Ei Ai jaa. vittu, miten se Pomppu kiipos vielä. sille takaisin. Toi paska maalivahti teki ton maalin vielä. Ei. Hyvä. Kapoke. Ryöstöä. Vittu ei kerkeä mukaan. Nalle puh. Noin. Come on! Vittun iso jätkäät! Hyvä olipa. Pääsin sitä keskeltä lentämään. Vai hakee. Keskusta vaan, keskusta. Keskusta pois. Joo. Ei tässä runkkaan laita, kun keskusta otettiin ihan vitun hyvin. Jep. Okei, vittu sä oot testoäijä, mitä vittua? Sä oot oikeesti niin... Se on ihan estro. Kato. Neljäs maali ITHL:s. Keskusta. Et muuten vittu. Vielä yksi. Hyvä pojat. Ei. Hyvä. Kama, vitun iso, vitun murskajaiset, vitun iso jätkäät. Täydellinen mattoblokki vielä siihen.